sitten nyt vastaan sulle ja sitten kaikille muillekin. Eli tässä on niinku tämmöinen vaihtoehtoinen malli. Eli pitäisi niinku tiedostaa nämä kolme kriisiä ja pyrkiä vastaan. Mä olisin vielä kysynyt tuosta inflaatiosta, tuleeko tämä kiihdyttämään inflaatiota Suomessa ja muissakin maissa, koska nythän esimerkiksi kun tuli kaksivuotinen sopimustarjous sähkön toimittajalta, niin sähkö oli noussut 3-40% välillä uudessa tarjouksessa ja se on nyt sitten kovempi hinta ja sitten sähkön ja muiden energiahinta nostaa kaikkia muita hintoja ja voi kiihtyä sitten. Ja Suomessa inflaatio tapahtuu jo, mutta mä en usko, että näillä toimenpiteillä tulee ainakaan heti suurta inflaatiota. Siis käytännössähän nyt yksityispankeilla on, Ben Bernanke, siis Yhdysvaltain keskuspankin johtaja, sanoi, että pankeilla on seuraavat kaksi vuotta piikki auki. Että saatte niin paljon rahaa kuin haluatte tai kehtaatte pyytää. Ja EKP on luvannut puoleksi vuotta, mutta siis käytännössä yksityispankit saa rahaa tällä hetkellä niin paljon kuin ne vaan tarvii, eikä se ainakaan vielä niin kuin johtunut mikään hyperinflaatio. Jos ajattelee, että mä oon tosi huono tässä inflaatiosta näissä niin kuin peruskysymyksissä, mutta inflaatio lähtee siitä, että kysyntä ylittää tarjonnan. Ja näiden leikkausohjelmien, kaikki sosiaaliturvasta leikkaamisen, työttömyyden kasvun ynnä muun seurauksena en usko, että kysyntä tulee ylittämään tarjontaa, vaikka tarjontakin pienenee koko ajan. Konkurssiaaltoja tulee, mutta en usko, että ainakaan lähiaikoina tulee mitään valtavaa inflaatiota. Eli tässä on nyt tämmöinen hyvin, kun mä tiedän, kauan menee yli 7, että mahdollisimman lyhyesti. Niin, se sijaan, että veronmaksajien varoilla pelastetaan pankkeja ja tehdään historiallisen hienoja ja suuria tulosiirtoja ja niin tämä kriisi tulisi ratkaista niin kuin tämmöisten yksittäisten keinotekosteen niin kuin vipuvarsien sijaan radikaalilla rakenteellisilla muutoksilla Euroopan talous- ja rahaliiton rakenteessa, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että Euroopan keskuspankki, Euroopan investointipankki ja Euroopan vakausmekanismin välistä roolitusta pitäisi muuttaa. Miten? Oota, täältä lähtee. eli se pointtina pitäisi olla se, että tähän niin kuin velkakriisiin vastattaisiin yhtä aikaa, kun pyritään laskemaan alijäämää. Koska tällä hetkellä todellisuus on se, että alijäämät kasvaa ja velkaantuminen kasvaa, ne kasvaa kilpaa. Niin nämä pitää pyrkiä saamaan samaan aikaan haltuun. Samaan aikaan nämä, niin kuin, tässä on vähän niin kuin kaksi samalla kohtaa, mutta siis tarkennuksena tähän on se, että sekä näiden niin kuin ongelmamaiden ylivelkaantuminen ja näiden pankkien niin kuin ongelma, tai on vielä huono sana ongelmapelaat, siis kaikki ongelmaiset arvopaperit ja kaiken maailman paska ja rompe, mitä siellä on, niin ne pitää, niistä pitää pyrkiä pääsee eroon yhtäaikaisesti. Ja sen lisäksi, että kun ratkaistaan tämä niin kuin valtioiden velkakriisi ja pankkikriisi, niin pitää samaan aikaan kyetä huolehtia, että on investointeja, että voidaan saada aikaan talouskasvua, saada aikaan ostovoimaa, hyvinvointia, palveluita ja niin edelleen. Mutta mä pidin tästä semmoisen paljon tapa, tai semmoisen, tässä on vaan nyt tää yksi slaidi, mutta et jos siitä on kiinnostunut, niin tuolta osoitteesta löytää tarkemmat mallit. Ja sitten mä voin jakaa semmoiset PowerPointit, missä se on myös esitetty tarkemmin. Mutta se lähtee se idea siitä, että Lissabonin sopimusta muutetaan sille, että Euroopan keskuspankki voi rahoittaa jäsenmaita suoraan, jolloin markkinat rauhoittuu, koska markkinoilla ei ole enää pelkoa siitä, että yksittäiset valtiot jättäisi velkansa maksamatta. Tämä niin kuin todennäköisesti pudottaisi korkoja ja näillä valtioilla jäisi rahaa johonkin muuhun. Mutta se tekee nyt se... Vastoin omia sääntöjä, ainoastaan hirveissä hätätilanteissa, mutta se on yleinen käytäntö. Sen jälkeen tällaisilla mailla ei olisi enää kannustetta siihen, että ne tosiaan pyrkisivät ylijäämäiseen budjettiin, jos ne kerran saa rahaa. Meinaatko, että jos Euroopan keskuspankki antaa rahaa, niin kaikki olisi vaan, että no niin, tämä oli tässä, että nyt ei enää tehdä yhtään mitään. Nyt vaan ollaan ja hengaa. Etkö saa tässä rahaa vastaus? Käsitys valtion tehokkuudesta, kun mitä mulla on.
kyllä näin hyvin voisi käydä, ei ole mitään kannusta. Millä hinnalla? Sen jälkeen yritys tekee ylijäämäinen budjetti ja toteuttamaan sitä. No, ja aluksi pitäisi saada niin kuin alijäämä kuntoon ja se niin kuin lähemmästi vaikka näitä Euroopan vakaus- ja kasvusopimuksen lukemia. Ja tämä on malli, joka pyrkii nyt ratkaisemaan kriisin ja sen jälkeen kun se kriisi tai sen myötä, kun edes näyttää siltä, että se kriisi voitaisiin ratkaista ilman systeemistä romahdusta, niin järjestelmä pitää tietenkin kehittää. En sano, että tämä on lopullinen rahasampo tai sellainen, millä päästäisiin kasvuun, joka niin kuin loputtomasti jatkuisi. Koska itse olen siinä mielessä marksilainen, että uskon, että talouskriisi liittyy aina kapitalismin olemukseen, eikä niin, että voidaan jollain ihmekostilla saavuttaa loputon kasvu. Aina tulee olemaan kriisejä, mutta tämä on niin keskipitkä tämmöinen. Mä usko loputtamaan kasvuun. Nyt kun puhutaan tällaisesta systeemisestä kriisistä, niin jos Kreikka julistautuu maksukyvyttömäksi, niin onko se sitten systeeminen kriisi? OK, mitä silloin käy, niin jotkut pankit joutuu tekemään alaskirjaukset omassa taseessaan. Nämä pankit on pitkälti espanjalaiset, saksalaiset, ranskalaiset, isot-britannialaiset. Ja kun nämä valtiot on ensisijaisesti vastuussa siitä, että he pääomittaa niitä pankkeja, eli mielellään ostaa näiden pankkien osakkeita, sitä vastaan, että niille annetaan rahaa, niin sitten siinä käy sillä tavalla, että todella saadaan se, mistä Suomessakin ollaan puhuttu, eli sijoittajavastuu. Se muuten äkkiä katosi. Me alettiin puhua pelkästään vakuuksista tuossa, kun hallitus saatiin muodostettua. Sijoittajavastuussa puhuminen jätettiin, niin on se tärkeä asia. Koska jos me tehdään sillä tavalla, että me ostetaan osakkeita pankeilta ja pääomitetaan niitä, annetaan niin ensisijaisesti pääomaa, ettei näitä konkurssi. Niin siinä vaiheessa, kun tulee pahemmat ajat, niin valtio pystyy myymään nämä osakkeet. Sijoittajat menettää omat rahansa siinä ja silloin, kun ne ostetaan ne osakkeet, niiden arvohan romahtaa. Ja sitten myöhemmin, kun taas pankkisektori on paremmassa kunnossa, niin on hyvä aika myydä, niin valtiot saa ne rahat takaisin, veronmaksajat saa ne rahat takaisin, myymällä ne osakkeet takaisin yksityisille. Mä en ymmärrä, että miten se veisi. Esimerkiksi Ruotsissa on keskuspankki, joka rahoittaa viimekätisesti ja toimii, tai Japanissa ja Yhdysvalloissa, niin ei tämä pelkkä keskuspankkiraha mun mielestä voi johtaa siihen, että ihmiset alkaisi vaan niin kuin olemaan ja hengailemaan. Ja toiseksi, että oli vasta... Niin kuin sanotaan, Ruotsin keskuspankki antaisi kunnille rahaa, jos se tarvitsee. Siis laitaa se. En mä tarvitse sitä verotuksesta tarvitsisi luopua. Siis kyllä pitää sanoa, että siellä on niin kuin avoin veksi. Mutta ylipäätään se, että Euroopan keskuspankki toimisi näiden euromaiden viimekätisenä rahoittajana. Koska siis tällä hetkellä Lissabonin sopimus kieltää Euroopan keskuspankkia rahoittamasta niille. Ja Euroopan keskuspankki pitää antaa rahaa yksityisille pankeille, jotka lainaa sen valtioille. Ja tällä yksinkertaisesti, koska ne pankit on konkurssissa, ne pelkää sitä antaa ylipäätään rahaa näille valtioille. Ja toisaalta tämä, että siis valtiot on riippuvaisia konkurssikypsistä pankista osaltaan mahdollistaa sen, että näiden maiden takaisinmaksukyvyllä spekuloidaan. Mutta se tämä poistaisi sen pointin saman tien. Toisekseen sen jälkeen, kun ollaan muutettu tämä Euroopan keskuspankin rooli, niin Euroopan vakausmekanismia alettaisiin käyttämään näiden pankkien pääomittamiseen. Eli siis vakausmekanismia ei puljaisi rahaa valtion budjeteista ensin yritykseen, yrityksiltä, ongelmamaille ja ongelmamailta pankeille. Vaan se edellyttäisi sitä, että tehdään niin kuin erittäin tiukat stressitestit, siis nämä taas toiset, jotka piti olla tiukat, ja se, että oliko se 2 miljardia se pääomatarve näillä pankeilla, niin on täyttä kukkua. 16, tai se luku, että mikä määrä pankkeja testattiin, ja se niin kuin ihan rimaa hipoen ylitti joku 16 niin kuin todella ongelmallista pankkia. Eli pitäisi tehdä niin kuin todellinen stressitesti ja arvioida, että mikä se pääomatarve on. Ja sen jälkeen
pitäisi vaatia nimenomaan sitä niin kuin pankkien vastuuta ja alkaa kirjaamaan alas näiden pankkien taseet, mitä ongelmajätettä ja nöyhtää ja möyhtää. Ja sen jälkeen alkaa poliittinen keskustelu siitä, että mitkä on ne pankit, mitkä säilytetään ja minkä annetaan mennä. Täys niin kuin kapitalismia ja sitä, että kun sä kapitalismissa toimit, niin sä myös niin kuin kannat riskiä, että se tapahtuu. Tällä hetkellä se estetään täydellisesti. Haluaisin korjata, että tuollainen pankkien pelastaminen ei kyllä ole missään määrin kapitalismi, että se on ihan sekataloutta kyllä. No mutta tarkoitan sitä, että jos me vaan annetaan kaikkien mennä, mä veikkaan, että tällä hetkellä Euroopan pankkijärjestelmä on niin kuin erittäin suuren romahduksen pisteessä, jos annetaan mennä esimerkiksi se, että kun sä sanoit, että johtaako se, että Kreikka menee konkurssiin, niin mihinkään, ja toivotaan, että ei johda, mutta mä väitän, että se nimenomaan eskaloituu näihin pankkeihin ja se niin kuin leviää eri maihin. Siis mä en usko, että näillä keinoilla... Se menee niin kuin mä sanoin, ne joutuu tekemään alaskirjaukset taseeseen. Nyt pankit menis konkurssiin, ellei niitä pääomitettaisi. Mutta valtio pääomittaa ne pankit ja ottaa osakkeet niistä vastaan. Niin siinä vaiheessa me saadaan myöhemmin ne osakkeet myytyy voitolla. Ja, tai no, saadaan myytyä samankin hintaan, niin hyvä asia. Eikä tuommoista sosialismia, että kansallistettaisiin pankkisektoriin, niin ei semmoista hyväksyä kukaan. Kyllä se on aikaisemmin. Tavallinen kansa saisi nyt pankkisektoriin. No, se on tavallinen, siis valtio on ottanut. Jos Jussi Sorvi tarvii lisää sorveja, niin eihän sinne kukaan anna rahaa muuta kuin jos Jussi antaa osakkeita, niin sillä tavalla se pääomitetaan. Niin miksi pankeille pitää antaa pyrkkaa? Totta kai pitää pyytää osakkeet heiltä. He saa sitten, kun heillä on pyrkkaa, niin saa lunastaa ne takaisin tai ostaa ne takaisin. Ne tarvii enemmän pankinomistajat purjeveneet. niin, totta kai ne tarvii. Mutta se on aina tapa, millä ne saisi rahaa, niin nekin rupeaa funtsin väestä. Nyt kun se annetaan tämmöisiä erilaisia hanoja, mitä avataan, että käyttäkää näitä, niin totta kai ne käyttää. Totta kai ne käyttää, koska niitä ei tarvitse pelätä sitten kaatua. Minä olen sitä mieltä, että tämmöiset temput, kun nämä vakausrahastot, niin, joita nyt aiotaan perustaa, niin niillä on tarkoitus vaan kiristää ja tehdä tästä eräänlainen diktatuuri tästä EU:sta, joka onkin jo osittain peitelty diktatuuri direktiiveineen, mutta kaikkein paras vaihtoehto kansoille olisi Euroopassa, että tämä romautettaisiin koko helvetin paska, niin se häviäisi historian roskatynnyriin. Sitten nämä kansat lähtisivät taas normaalin tapaan liikkeelle ja eihän siinä ollut kansallisvaltioiden aikana minkäänlaisia ongelmia. Ei mitään ongelmia, todellisia ongelmia. Jokainen vastasi omista asioista. Mä en romantisoi sitä, että annetaan romahtaa koko paska, koska siis se, että jos annetaan romahtaa kaiken ja vaikka että raha menettää arvonsa täysin ja jotain palataan vaihdetta talouteen, niin siitä tulee siis konflikteja, poliittisia konflikteja, mielettömiä verilöyliä. Enkä siis pelkästään se, että kun Lehman Brothers romahti ja mikä niin kuin kriisi siitä on seurannut, joka ei ole edes ratkennut vielä. Niin, se on tiennyt ensisijaisesti sitä, että köyhät on kärsinyt ja työläiset on maksanut sen. Eli siis se, että kun kapitalismi on kriisissä, niin se tietää niin kuin yhteiskunnan pohjasakalle ja vähäosaisille niin kuin erittäin kovia aikoja. Ja tämä malli on erittäin niin kuin sosiaalidemokraattinen siinä mielessä, että tässä operoidaan näillä olemassa olevilla instituutioilla ja pyritään niin kuin muuttamaan niiden roolitusta tarkoituksenmukaisemmaksi.